tosiaan sain suuren kunnian toimia Lehmuskeskuksen kummina, koska olin silloin kesällä ideoimassa tätä Lehmuskeskus-nimeä. Ja nythän se sitten on ihan tullut todeksi, kun nämä jouluvalotkin nimenomaan näihin lehmuksiin kiinnitetään. Valot ovat kaupungille aina suurimmoinen symboli. Ja ne ovat ennen kaikkea joulun symboli, mutta nämä valothan tulevat olemaan sellaiset, että niitä voi käyttää myös muina aikoina. Kesäaikaankin, kun pimeät elokuun illat tulevat, niin voimme näistä valoista toivottavasti nauttia. Valot ovat symboli mielestäni myös siitä hyvästä yhteistyöstä, mikä täällä Lehmuskeskuksen alueella on alkanut yrittäjien kesken ja myös kaupungin kanssa. Ja siitä olen myös suuresti iloinen. Ja ennen kaikkea tietysti valot symbolisoivat joulun odotusta ja sitä kuuluisaa suurta tähteä, mikä silloin ensimmäisenä jouluna loisti siellä Betlehemin tallin yläpuolella kertoen ensimmäisestä joulusta ja Jeesuksen lapsen syntymästä. Valtakatu on Rauman kaunein katu. Se on minun mielipiteeni. Se on katu, jota mielellään näyttää kesällä vieraille. Sillä on kaikki edellytykset toimia uuden keskustan sykkivänä väylänä. Valtakadun ympäristössä on tehty viime vuosina paljon työtä. Vähintä ei ole se, että Valtakadun yrittäjät ovat löytäneet toinen toisensa. Kun tästä eteenpäin vielä rakennetaan ja suunnitellaan Rauman keskustaa sen kehittämisohjelman puitteissa, joka työ nyt käynnistyy, niin me saamme ihan hyvän jatkeen vanhalle Raumalle, Valtakadun ja Nortamon kadun näille tienoille, koko näiden katujen alueelle. Mä haluan esittää suuren kiitoksen siitä, että Valtakadun yrittäjät ovat osoittaneet juuri sitä aktiivisuutta, jota nykyaikana ja tästä eteenpäin tarvitaan. Kukaan ei tule tekemään toisten puolesta töitä. Pitää itse osoittaa ideointia, aktiivisuutta ja sitä aitoa yrittäjähenkeä, josta me suomalaiset olemme tunnettuja. Näin joulun alla Rauman asukkaat ovat voineet huomata muutoksia Rauman kaupunkikuvassa. Mitä oikein on tekeillä, siitä meille on kertomassa Sirkku Härtikäinen, Timo Freemoodik ja projektipäällikkö Mervi Liimatainen. Tervetuloa. Kiitos. Mistä syntyi idea lähteä rakentamaan Lehmuskeskusta? Se syntyi elävästä tarpeesta ja innosta. Valtakatu ja sen ympäristö, Rauman komein avenue, oli hiukan harmaassa tilassa tämän laman jälkeen. Ja meillä siellä toimivilla yrittäjillä ja kiinteistönomistajilla oli ihan vilpitön into ja usko, että me voimme tehdä paljon tämän kaupunginosan hyväksi. Tilannehan oli, kun ryhdimme sitä pohtimaan, niin vallan merkillinen. Meillä oli valtavan komea kaupunginosa, jolla ei ollut ollenkaan omaa nimeä eikä omaa imagoa. Ja kuitenkin siinä oli mitä parhaat ainekset upeaksi keskustakaupungin osaksi. Ja niinpä lähinnä me, jotka siellä toimimme päivät pitkät, niin löysimme toisemme ja tavattoman tekemisen innon ja huomasimme, että me voimme tehdä paljon. Se alkoi tosiaan hyvin pienestä tämmöisistä parkkipaikkakysymyksistä. Ajattelimme, millä tavalla ihmiset kokevat tämän alueen. Ja siinä kun huomasimme, että saimme yhdessä jotain aikaa, niin sitten alkoikin tulla ideoita tavallaan tavattomasti. Ja huomasimme, että tällä asiallahan voidaan tehdä tavattoman paljon. Ensinnäkin me mietimme, että mikä tämä alue oikein on. Selvästihän se on semmoinen uuden Rauman alue. Tämä nimitys oli viikon pari ilmassa, mutta huomasimme, että se nimi on kyllä käytössä, eikä sovi se vastakkainasettelu vanha Rauma, uusi Rauma. Sitten kyselin joiltakin vanhoilta raumalaisilta, että mikä tämä alue oikein on, ja sanoivat, että tämähän on Tarvonsaari. Mutta sekään ei oikeastaan kuvannut semmoista modernia kaupunkikeskustaa. Ja niin aika alkuun lähdimme kehittelemään kilpailun kautta nimeä tälle alueelle. Ja oikein oivallisesti löytyy tämä Lehmuskeskus-nimi, joka kuvaa sitä aluetta hyvin. Se on keskuskuva ja myöskin niin kuin kaupungin keskusta ja ne lehmukset on hyvin olennaisia.
Sitten me pohdimme, mitä kaikkia hyviä aineksia meillä siinä kaupunginosassa on. Ja siellähän on vaikka mitä, juuri kaikki ne elementit, mitä kaupunkikeskustassa kuuluu olla. Siellä on hallintoa, siellä on vapaa-ajan viettoa, ravintoloita, kahviloita, pizzerioita, siellä on liikkeitä, siellä on tilaa ihmisten liikkua. Ja sitten mikä upeinta, se mikä meillä on erinomaista, on tämä Central Park, jo, niin kuin kaikissa suuremmissakin keskuksissa. Ja niiden ympärille me olemme alkaneet luoda sitä imagoa. Ja tavoitteemme on se, että se olisi keskustakaupungin osa, joka liittyy hyvällä sisarussuhteella tähän vanhaan Raumaan ja kuitenkin tarjoaa ihan omanlaistaan sisältöä. Ja siitä meillä on tavattomasti ideoita. No, minkä alueen tämä käsittää, tämä Lehmuskeskus? Mistä se alkaa, mihin se loppuu? Lehmuskeskuksen ajatuksena on tietysti ollut pyrkiä täydentämään sitä keskuspuiston ympäristöä, tekemään siitä oma alueensa, ehkä sinne Nortamon katu, eli kanaali ja rautatie siinä välissä se on. Mutta mä näkisin tämän asian niin kuin laajempana, eli koko kaupungin keskustan kehittämisajatuksena ja nimenomaan niin, että me saataisiin vanha Rauma nivoutumaan hyvin uuteen Raumaan ja myöskin siitä kokonaisuudesta valtakatu. Siinä on tämä luoteisväylä tässä välissä, mutta se täytyy ottaa nyt sitten vaan annettuna tekijänä ja koittaa kehittää tällaista vähän laajempaa keskusta-ajattelua. No, mitä tähän asti sitten on saatu aikaiseksi, että miten projekti on kehittynyt? No, tähän asti nyt ollaan toimittu noin 7 kuukautta. Ja niin kuin Sirkku Hartikainen tässä alussa jo kertoikin, että ensiksi haettiin tälle alueelle nimi ja etsittiin nämä yhteistyökumppanit myöskin silloin toukokuussa, kun lähdettiin liikkeelle. Ja sen nimikilpailun ja logokilpailun myötä niin lähdettiin ensin tämmöisiin pieniin yhteismarkkinointitilaisuuksiin ja näistä ensimmäinen oli tämmöinen tässä keskuspuistossa tapahtunut Mustan Pitsin yön jälkeisenä aamuna tämmöinen lastentapaus, jolloin siellä oli 1200 lasta plus heidän vanhempansa viettämässä tämmöistä kesäpäivää. Oli musiikkia ja markkinoita ja teatteriesitystä ja ilmapalloja ja kaiken näköistä. Eli se oli ensimmäinen tempaus, minkä kanssa me tuotiin itsemme julki, että me olemme olemassa täällä. Sen jälkeen on sitten tapahtunut aika paljon, koska otettiin osa tämmöisen Satakuntaliiton järjestämään kilpailun, jossa oli jaossa rahaa tällaisiin keskustan kehittämisiin. Ja kilpailussa kävi meille tosi hyvä tuuri, eli päästiin siinä hyvän vauhtiin ja saatiin rahoitusta tälle projektille. Ja nyt sen myötä olemme sitten lähteneet tuossa elokuun lopussa hankkimaan näitä joulu- tai tunnelmavaloja, tai miksi näitä nyt sitten sanotaankaan, tähän keskustan alueelle. Ja siellähän ne nyt sitten ovat paikoillaan. Ja tämä on meidän projektimme tähän asti siis näkyvin ja suurin hanke, mitä on nyt ollut. No, mikä sitten on, tästä tuli jo ilmi vähän, että mikä on Lehmuskeskuksen tarkoitus, mutta onko tarkoituksena saada Raumalle jokin tällainen suurkaupunkityyppinen keskusta vai mikä se on se perimmäinen tarkoitus? No, ei varmasti tarkoitus ole saada mitään suurkaupunkityyppistä keskustaa, vaan pysytään ihan tässä koossa, missä ollaan, mutta vetovoimaisuutta ja sitä elinvoimaa täytyy saada lisää. Ja todennäköisesti se on kaikkien kaupunkien ongelma tällä hetkellä, että keskustat näivettyy ja tarvitaan erilaisia virkistysprojekteja niiden ympärille, että saadaan ihmiset takaisin palaamaan keskustan asioille. Niin, jos mä saan vielä lisää tuohon sen verran, että olen saanut tutustua Norjassa muun muassa hyvin samantyyppiseen kaupunkiin kuin Rauma ja siellä on osattu yhdistää vanha kaupunginosa, uusi kaupunginosa ja vielä markettityyppiset kauppakeskukset niin tämmöiseen kokonaisuuteen. Ja siellä tämä alue, mikä meillä nyt on tosiaan 65 000 asukasta tässä ympärillä, niin se asioi
siinä keskuksessa. Ja mä uskoisin, että Rauma on hyvin paljon saavuttanut, jos se pystyy hankkimaan sen ostovoiman takaisin, mitä se on ehkä menettänyt tässä tuota laman aikana muihin kaupunkeihin. Ja myöskin sen ostovoiman raumalaisilta, että me myöskin osattaisiin ostaa Raumalta, niin siinä tuota, niin tällä on ihan se tärkeä merkitys. Ja kyllähän se on tärkeää joka kaupungille, jokaiselle tämmöiselle taajamalle. Jos siinä on toimiva keskus, niin myöskin sen laitamat voi hyvin ja sen asukkaat voi hyvin. Aika pitkälle on tästä kyse. Entä mikä sitten on suhde vanhaan Raumaan, että vanhan Rauman rinnalle rakennetaan tällainen moderni ja urbaani keskus, niin onko se tarkoitus olla vastapainona vai yhteistyökumppani vai miten se tulee toimimaan? No, yhteistyökumppani, mutta sillä tavalla, että meillä molemmilla on ihan oma mahdollisuutemme. Vanha Raumahan on tavattoman viehättävä ja omalaatuinen ja kaikki sitä rakastavat, mutta sinnehän ei koko Rauma mitenkään mahdu ja tarvitsemme tämmöistä ihan toisenlaista kaupunkikeskustaa ja toivomme, että ne voivat liittyä toisiinsa. Olemmekin kyllä viritelleet yhteistyötä ja tavanneet Vanhan Rauman johtoryhmän kanssa ja näemme jo silmissämme, miten jotkut kauniit valkoiset kaarisillat yhdistävät uutta ja vanhaa Raumaa ja ihmiset liikkuvat niissä molemmissa yhtä lailla. Et meillähän tässä haluamme käyttää hyväksemme kaikkia niitä piirteitä, joita meillä on erilaisia kuin vanhassa Raumassa. Esimerkiksi meillä on paljon tilaa, jossa voi järjestää semmoisia tapahtumia esimerkiksi suurille lapsijoukoille, joita vanhaan Raumaan ei mitenkään mahdu. Ja sitten tietysti niin liikenteellisesti toivomme, että aloitteettamme kautta niin tullaan kehittämään tätä aluetta kovasti toisenlaiseksi. Tällä hetkellä siinä on pikkusen semmoinen läpiajon paikan maku, mutta keskusteluja on viritelty ja paljon on mahdollista vaikuttaa tulevaisuudessa siihen, että tähän kaupungin osaan hyvin päästäisiin autolla, mutta ei läpiajotarkoituksessa, vaan siinä tarkoituksessa tullaan sinne asioimaan. Ja näin kun saisimme tämän kaupungin osan kaikin puolin vetovoimaiseksi, niin uskomme, että saamme sinne varmasti uusia yrityksiä, kenties ihan Rauman ulkopuolelta sellaisia, joita täällä ei nyt ollenkaan ole ja joita raumalaiset kovasti kaipaavat, kun me vaan ensin osoitamme, että miten hyvä paikka tämä on. Tuli puheessa tässä vilkasliikenteestä väylästä, joka kulkee Lehmuskeskuksen läpi, niin onko se hirveän häiritsevä tekijä siinä? Ja mitä sillä aiotaan tehdä? No se on tietysti, se ei ole varmaan meidän käsissämme, mitä sille tehdään, että se kuuluu kaupungin kaavoitusasioihin ensisijaisesti, mutta mä näkisin sen niin kuin mahdollisuutena. Sehän tuo kaikki asiakasvirrat Raumalle. Se tuo hyvin Huittisten suunnasta virrat keskustaan. Samaten se tuo nykyään Kortelan eteläisen suunnan ja raumalaiset niin pohjoisesta, luoteisesta niin edelleen. Eli se on tavallaan semmoinen liikenteen ohjauspiste, mutta se, että miten se osataan hyödyntää, miten ne ihmiset saadaan pysähtymään siinä keskustassa, niin sehän on se pointti. Ja silloinhan meitä täytyy olla todella semmoisia vetovoimaisia liikkeitä, jotka houkuttelee ne asiakkaat sinne ja myöskin nämä parkkimahdollisuudet on tehty mahdollisimman joustavaksi. Niihin sitten pyritään vaikuttamaan, mitä mahdollisimmin erilaisin keinoin. Onko suunnitelmissa tai ehdotuksia liikennevirastolle tai jotain ylikulkusitaa, että lapsiperheetkin voivat helpommin kulkea, kun se on aika vilkasliikenteinen risteys? Se on vilkasliikenteinen risteys ja sen luoteisväylän yli kulkevia siltoja ei olla mitenkään tässä vaiheessa nyt ainakaan vielä saatu pohdittua. Se, että valtakadusta tehtäisiin vinopaikotettu alue, josta on lähtenyt jo esitys, niin se jo rauhoittaisi hyvin paljon sitä läpikulkua valtakadun kautta. Siitä tulisi enemmän ostoskatumainen. Se on yksi askel, mutta mä luulen, että tämä luoteisväyläkysymys on niin iso asia, että se vaatii varmaan pidempää pohdiskelua kuin pelkän ehdotuksen tekeminen. No entä miten tämä koko projekti rahoitetaan?
No, tämä onkin sitten vaikeampi juttu. Meillä on budjetti seuraavaksi 3 vuodeksi ja se on noin 1 300 000 suurin piirtein, josta saamme tukea EU:lta tuommoisen 600 000 seuraavaksi 3 vuodeksi. Ja tämä loppu 7 500 meidän täytyy kerätä itse omista varoistamme, eli yrittäjien panoksista ja erilaisista tempauksista ja yhteistyön muodoista. Ja se on vuositasolla tuommoinen 250 000, kun pitää pyöriä kassan kautta, ja siihen on nyt sitten aika hyvät lääkkeet tällä hetkellä tiedossa. Eli yrittäjiltä tulee suurin osa tästä panoksesta ja loppu täytyy sitten tehdä tavallaan niin kuin bisneksenä, joten, tai ei kuitenkaan bisneksenä siten, että siitä tulisi voittoa tai mitenkään, mutta saadaan tämä oma rahoitusosuus pyörimään. Ydinkysymys on kuitenkin se, että yrittäjät ovat laittautuneet yhteen ja sitoutuneet jäseniksi tähän projektiin ja maksavat sitä maksua. Ja siinä ei pelkästään ole esineenä yksittäisiä yrityksiä, tai siis on pankkeja, yhteisöjä, kiinteistön omistajia, joita luonnollisesti kiinnostaa tämän alueen hyvinvointia, ja seurakuntakin, jolle myöskin semmoinen toiminta kaupungissa on varmasti semmoinen kehittelyn paikka. Entä sitten keskuspuisto, tuli jo puhettakin keskuspuistosta, Central Park, niin miten, onko sen suhteen jotain suunnitelmia ja miten aiotaan kehittää? Kaupunkihan on panostanut kovasti siihen puistoon ja sitä on jo parin vuoden ajan rakennettu ja parannettu ja sehän on tavaton rikkaus sen väljyys tälle alueelle. Ja luonnollisesti me haluamme, että se kaupunkilaiset viihtyvät kaikin puolin tällä alueella ja sitä mukaan tietysti toivomme, että se vaikuttaa liike-elämään, niin meillä on valtavasti mahdollisuuksia ja ideat ovat pursuilleet ihan valtavasti. Muun muassa siis niistä vain ehkä 0,1% tulee toteutumaan, mutta on ihanaa, että voi ajatella, mitä kaikkea siinä voisi tehdä. Ehkä raumalaiset eivät ala pitämään puheita pöntöstä niin kuin Lontoon puistoissa, mutta jotain aivan uudenlaista mä toivoisin, että me voitaisiin aktivoida ihmisiä itseään tekemään. Esimerkiksi Helsingissä on puistoissa aerobikkia ja kiinalaista aamuvoimistelua ja meille voisi sopia joku hyvä pappajumppa tai ikivihreitten aamuvenyttelyt sinne puistoon. Ja olemme tehneet kyllä kaupungin suuntaan aloitteita, että saisimme sinne jonkun semmoisen huvimaja-tyyppisen katoksen, josta voisi sitten johtaa joukkoja ja pitää puheita ja järjestää tempauksia nimenomaan lapsille, mutta myöskin aikuiset ovat keskustan oikein tulevaisuuden asukkaita, että yleensä ihan keskustoihin muutetaan sitten eläkeiässä ja myöskin heille pitäisi tarjota semmoista viihtymistä ja yhdessäoloa, että tuo puistokahvilahan on tehnyt siitä puistosta jo tavattoman ihastuttavan kesäaikaan, siellä viihtyvät kaikenikäiset ja myöskin talvella. Että tämmöistä kansalaistoimintaa ja asukkaiden osallistumista, se olisi jotakin modernia semmoista. Tähän asti yleensä niin Suomessa on tuommoiset ulkoilmatapahtumat olleet sen tapaisin, että nyt esiintyy joku ja muut kuuntelevat. Mutta minusta niin tulevaisuuden kaupunki ja toiminta pitäisi olla semmoista, että nyt porukka tänne ja tehdään jotain yhdessä. Mikä se upea pallojuttu on, mitä pelataan noissa Amerikan siteissä? Beats, katukoris. Katukoris, niin, ja kaikennäköiset tämmöiset mahdollisuudet. Mutta ne on kaikki ilmassa, että kaikki on mahdollista. Entä mitä muita tulevaisuuden suunnitelmia on sitten ensi kesäksi ja ensi talveksi? Onko lisää kehittämissuunnitelmia? No, aivan varmasti on, ja niistä on joitakin asioita laitettu paperille. Ja siellä on nyt lähinnä yhteistyö tämän vanhan Rauman kanssa siinä mielessä, että lähdetään yhdessä haastattelemaan tai tekemään yhteistyötä markettien kanssa ja ruvetaan seuraamaan tätä kaupunkiturvallisuutta. Liikkeet ovat kovasti valitelleet sitä, että siellä rikotaan ikkunoita öiseen aikaan ja varastellaan ja tämä ilkivalta lisääntyy vuosien myötä, että mitä sille asialle voitaisiin
tehdä yhdessä järjestyspoliisien ja vartiointiliikkeiden ja muiden kanssa. Lisäksi meillä on tarkoitus toteuttaa tällainen oikein huima juttu ensi kesänä. Valtakunnalliset keskustan kehittämisen ideapäivät tuodaan Raumalle. Ja se on varmasti aika valtava projekti, koska on tapaus nimeltä Rauma, mitä sille pitäisi tehdä. Tämä annetaan keissinä näille toisille osallistujille, jotka tulevat tähän ideapäiville. Eli näitä kaupunkikeskustan kehittämisprojekteja on tällä hetkellä noin 20 suomalaisessa kaupungissa meneillä. Ja jos me saadaan voimavaroja vähän vedettyä yhteen, niin musta tuntuu, että koko Suomi saattaa kehittyä kovaa vauhtia tämän tyyppisten projektien puitteissa. Ja sitten tietysti se yksi tärkeimmistä, niin totta kai me ajattelemme ja uskomme, että kaiken tämän toiminnan jälkeen ja ohella niin ne liikehuoneistot vähin erin täyttyvät. Ja meillähän Valtakadulla yhteen aikaan oli esimerkiksi 5 pankkia ja nyt ei enää ole. Niin että me haluaisimme, että se tarjonta, mitä täällä Lehmuskeskuksen alueella niin se liikehuoneistossa on, että siellä olisi hyvin monenlaista ja juuri semmoista, mitä Raumalta puuttuu, ja niitä me myöskin tutkimme ja yritämme houkutella Raumalle semmoisia yrityksiä, jotka joilla täällä olisi toiminnan mahdollisuus jotakin semmoista, mitä raumalaiset käyvät ostamassa Turusta ja Porista, ja että sitä saisi nyt sitten tulevaisuudessa vielä Raumaltakin. Eli tulevaisuus näyttää hyvin ruusuiselta Lehmuskeskukselle. Joo, kiitoksia. Näin me uskomme, kiitoksia.